Moi sulle ja tervetuloa katsoa uutta videoa. Ja nyt on meikäläisen yksi tämän vuoden kohokohtia. Ollaan Inarijärvellä melomassa. Lähdin hetki sitten tuosta Partakosta liikkeelle ja Partakko sijaitsee tuossa Sevettijärvelle vievän tien ehkä puolivälissä. Ja nyt on kartalle piirretty vähän reilu 100 kilometrin lenkki tonne Kyynelvuonolle, Suolisvuonolle ja Suolisjärvelle ja sinne päin. Ja tarkoitus olisi tässä muutama päivä meloskella itsekseen ja kalastella ja tälleen. Niin ei ole mitään semmoisia päiväsuunnitelmia. Tänäänkin veikkaan, että aika nopeasti laitetaan leiri pystyy. Kello on nimittäin kohta 7 jo. Ja lähdin toista vuorokautta sitten liikkeelle työpäivän jälkeen Helsingistä sähköautolla Kanoottikatolla. Niin tässä on matkaa jonkun verran jo takana. Siinä mielessä niin kaipaa ehkä kroppa pientä lepoa, mutta hoidetaan se alta ja sitten huomenna sitten vähän pidempää etappia tolleen, mutta sydämellisesti tervetuloa jokaiselle. Ja jos tää on sulle uusi video, niin laitapa tosta kanavatilaukseen, niin saat aina ilmoituksen uusista videoista, kun tänne kanavalle sellaisia tulee. Lähdetään tästä melomaan. Kokeillaan tällaisella kelluvalla vaapulla kirkasvetinen järvi, puhdas järvi ja tässäkin näkyy pohjaa asti. On kyllä silleen kivaa vuoden aikaa olla Lapissa, kun ei tarvitse kelloa katsoa ja luvattu hyvää säätä suurin piirtein koko reissun ajaksi, niin ei ole silleen mitään väliä. Moneltako sitä herää ja moneltako sitä saapuu leiri. Esimerkiksi tänäänkin, niin tässä kattelin kelloa, että se on kuitenkin 7, niin että pitäisikö ruveta miettimään leiripaikkaa, mutta toisaalta mikäs tässä on meloissa? Kaunis ilta ja aika tyyntä ja aika lämmintä ennen kaikkea. Ei nyt ehkä vaan kerta kaikkiaan voi vastustaa tätä paikkaa. Olisi voinut ihan yhtä hyvin meloakin vielä, mutta löytyy kyllä niin hieno paikka. Tuli sitten vähän mokattua tässä kamojen pakkauksessa näköjään. Oli sellainen ajatus, että mä otan sekä rippumaton että teltan mukaan, että pystyn vähän tilanteen mukaan sit valitsemaan majoitteen, kun on kerran kanootin liikkeellä, niin kanoottiin voi ottaa mukaan tollasia kaikkia ekstra juttuja, mutta mä unohdin ilmantäytteisen makualusta kokonaan. Ja se tarkoittaa A sitä, että mä en pysty käyttämään tätä Amokin riipparia, tää ei toimi ilman sitä. Ja sit B, niin mulla on vaan toi aika ohkainen solumuovialusta mukana ja toi harmi homma.
Mä oon tässä pitkin iltaa kuunnellut, kun tuosta vastarannalla kuuluu vähän niin kuin suden ulvontaa, mutta sitten kuitenkin kuulostaa vähän koiralta tai semmoiselta niin kuin mun mielestä vähän joltain haskilta, mutta tuossa vastarannalla niin se on saari. Sen takia mä ihmettelen. Ja sitten toisaalta mä en ole nähnyt niin kuin mitään. Se liikettä, aika pieni saari kuitenkin, että ei ole mikään kauhea on nyt silleen, että se, mutta en nyt usko, että sinne sutta niin kuin eksyisi. En tiedä osaako sudet uida, mutta koirakaan. Niin ja sitten jos se olisi koira tai useampi koira, itse asiassa kyllä se mun mielestä kuulostaa, että siellä olisi ainakin silleen pari eläintä, niin kuka antaisi sitten koiriensa ulvoa tolleen noin yhtäjaksoisesti. Se on nyt kuulunut tässä ehkä silleen tunnin ajan suurin piirtein. Hetken vielä ajattelin lukasta tätä kirjaa, itse asiassa aika aiheeseen sopiva kirja, tämmöinen kuin Tervantuoksuinen lohi, kirjoittaja Raimo O. Kojo. Mä aina ostelin kirppareilta ja tuolta divareista, siellä on yleensä tällaisia vanhoja kirjoja, vanhoja eräkirjoja aika paljon. Niin tää on hauska kirja, tässä on tämmöisiä lyhyitä helposti luettavia tällaisia kalatarinoita nimenomaan täältä pohjoisesta. Niin taas ne ulvoo tuolla mitkä lie. Onks toi susi vai onks toi koira? No mut joka tapauksessa niin me nähdään siellä aamupalalla taas ja huomenna melotaan ihan kunnolla tonne. Yritetään päästä tonne vuonomaisemiin huomenna. Mulla on yleensä tapana aina tehdä tällainen termosmukillinen sitä kahvia, koska mä tykkään juoda 2 kuppia kahvia aamulla ja sitten tää on kätevä tapa tavallaan. Että saa sitten tiskattua ja laitettua keittimen pois ja kaikkea silleen, että jää sitä kahvia kuitenkin vielä se toinenkin kupillinen. Niin ei tarvitse keitellä 2 otteeseen. Aika tyyneen keliin herättiin tänäänkin, ettei mitään ongelmaa melomisen suhteen. Vähän viileä kyllä. Kuten tuossa videon alkuanimaatiossakin kävi ilmi, niin tämän videon sponsorina toimii Villivesi. On hienoa meikäläisellä olla tässä sanan saattajana ja tiedonjakajana ja tosiaan puhumassa lähteistä ja niiden vastuullisesta käyttämisestä. Ja heillä on tämmöinen uusi nettisivusto kuin Löydä lähteelle, jossa on nimenomaan tällaista dokumentaarista sisältöä, ei sinänsä tuotesisältöä, vaan dokumentaarista sisältöä. Siellä on kiehtovia tarinoita ja videoita ja tällaisia niin kuin tietoa lähteistä ja niiden vastuullisesta hyödyntämisestä. Niin minäpä laitan sen linkin, sen Löydä lähteelle sen linkin tuonne videon kuvauskenttään tuonne alapuolelle, niin käypä sieltä klikkailemassa. Jos ja kun sinua luontoihmisenä nämä asiat kiinnostaa, niin kannattaa ehdottomasti käydä lukasemassa.
Mä just tossa hiffasin, että tästä niinku yöttömän yön vaelluksesta on tullut jonkunnäköinen tapa, että on nyt neljäs vuosi peräkkäin, kun mä oon niinku juhannuksen tienoilla on ollut pari kertaa Ivalonjoella niin kuin viime vuonnakin ja sitten Kaldoaivessa, että ne on ollut ihan sillä juhannuksena. Mutta nyt ollaan viikkoa ennen juhannusta ja aurinko laskee seuraava kerran 24. päivä heinäkuuta, eli 1,5 kuukauden päästä. Niin mä suosittelen kyllä tätä vuoden aikaa Lapin vaellukselle siinä mielessä, että tässä jollain lailla aika pysähtyy ihan totaalisesti, koska kellonajolla ei ole mitään väliä. Se aurinko on suurin piirtein samalla korkeudella, pyörii vähän tuossa ympäri. Että ei ole sellaista, että jos joskus on sellaista vähän stressiä, että pitää päästä leiriin ennen kuin aurinko laskee, että saadaan ruuat tehtyä ja teltta pystyy ennen kuin on pimeätä, niin nyt ei ole kyllä sitä hommaa tässä. Ja voi elää silleen tosi vapaasti ja silleen lähestulkoon katsomatta kelloon, kun ei ole mitään merkitystä millään. Niin. Mulla kävi kyllä sika hyvä tuuri näiden kelien kanssa. Että vielä muutama päivä sitten täällä oli aika viileät kelit, niin nyt upea keliä tulossa lämmin päivä tänäänkin ja selvästi. Ja ennen kaikkea ei ole luvattu kovia tuulia, koska tänne lähtiessä niin se pitää aina ottaa huomioon, että sit kun täällä tuulee kovaa, niin mä jostain luin, että pahimmillaan niin Inarin selillä saattaa olla 2-metriset aallot. Niin tänne ei ole mitään asiaa, jos on kova tuuli, niin kanootilla. Mennään vähän tästä ulos ja laitetaan uisti pyytämään sen jälkeen. Harmi kun mä en muista ollenkaan missä täällä päin mä oon ollut joskus teini-ikäisenä. Ehkä 13-14-vuotiaana meillä oli sellainen, mä ainakin tästä puhunut, että mä kävin Lapin vaelluksella yhden porukan kanssa, niin meillä oli joskus sellainen 2 viikon reissu. Meillä oli ensin, mä en muista miten päin se meni, mutta oli viikon vaellus tai 5 päivän tai 6 päivän vaellus, sitten oli päivän tauko ja toinen samanlainen setti perään soutuveneellä täällä Inarijärvellä. Ne oli jotain isoja soutuveneitä, meitä oli muistaakseni, olisiko meitä ollut 4 siinä. 3 vai 4 siinä samassa veneessä ja 2 aina souti. Ja 1 suunnisti ja piti perää ja olisiko se sitten ollut silleen, että 4 vielä lepäsi siinä, mutta näinhän se taisi ehkä ollakin. Niin oli kyllä silleen, mä muistan pieniä juttuja, sellaisia yksittäisiä tapahtumia, että muun muassa just se, että saatiin siellä harjuksiin. Tullaan vähän matalempaa kohtaa. Harjuksia sieltä saatiin, oltiin innoissaan tolleen, mutta mä en muista ollenkaan, tai tiedä, että missä päin Inarijärveä oltiin. Tää on kyllä mahtavaa, kun täältä näkyy tää pohja ja kaikki nuo pohjan muodot. Isoja kallioita tulee tuolla vastaan välillä. Pieni patukan mittainen tauko tässä jonkun saaren rannassa, en tiedä mikä saari, tai en jaksa katsoa tarkistaa. Tullaan kohta Kettuniemeen, jossa on siinä on ainakin tommonen varaustupa ja joku sauna ja en tiedä onko ja niin kuin autiotupakin, mutta sitten on seuraava autiotupa Pisterissä. Tästä muutama kilometri, mutta tosiaan tossa on tommonen varaustupa. Ja tälleen, mä veikkaan, että mä jätän kyllä nuo tuvat kaikki väliin tällä reissulla, koska ei ole mitään tarvetta kamojen kuivaamiselle tai semmoselle, niin se menee ihan en mä tarvi tommosia palveluita. Niin. Ihan uskomattoman puhdasta tää vesi.
Tätä on nyt tullut vedettyä 10 kilometriä perässä, niin eikä mitään ole tapahtunut, niin kokeillaan vähän jotain muuta. Oranssia, jos tää nyt houkuttelisi enemmän. Niin enemmän on panostanut tuohon niinku juttuihin. Nyt on lippaa jos jonkin näköistä ja tolleen, mutta kertaakaan ei ole jäänyt pohjaan kiinni vaappu, mikä on sinänsä hyvä asia, mutta kertoo myös toisaalta siitä, että ei olla ihan pohjan tuntumassa kalastettu. Tämä Inarijärvihän on itse asiassa ollut aikoinaan vuono kokonaisuudessaan. Ja jos mä nyt oikein muistan, niin joskus jääkauden jälkeen tai jääkauden aikoihin maan kohoamisen seurauksena sitten tästä on tullutkin järvi. Mutta tää on Suomen 3. suurin järvi ja ellei mä nyt täysin väärin muista, niin tää on maailman toiseksi suurin järvi, joka on napapiiri pohjoispuolella. Ja varmaan, en nyt ole varma, mutta veikkaisin, että se suurin on Kanadassa, mutta olisiko Bear Lake, en tiedä. Tarkistakaa faktat Googlesta, mutta niin mä oon ymmärtänyt, että tää on tosiaan toiseksi suurin järvi napapiirin pohjoispuolella. Mutta nyt kun ollaan matkalla tonne Kyynelvuonolle ja sitten Suolisvuonolle, niin nekin on aika poikkeuksellisia paikkoja. Ne on tällaisia niin kuin sisävesivuonoja. Mua jotenkin rupesi kiehtoa ne tosi paljon kartalla, kun mä rupesin kattoo, mihin mä tänne tulisin, niin sitten kohtalaisen tietämättömänä niistä paikoista silleen etukäteen, niin mä vaan ihan siis kartan perusteella päätin, että mä haluan tonne. Sen verran hieno paikka, että pistän tähän ihan lyhyen tauon. En kuitenkaan vielä ehkä lounasta jaksa tehdä, mutta jotenkin tää paikka vaan kutsu pysähtymään. Käypä tossa heittämässä kepilliset, niin kuin sanotaan. Niin äsken oli nähdäkseni koko reissun niin pisimmän tommosen selän ylitys, niin kuin näkyy selän takana, niin pari kilsaa, eikä siis edes varsinaisesti mikään sinänsä kovin iso selkä, mutta verrat tässä niin kuin Inarin mittakaavassa kuitenkin parisen kilometriä. Ja vähän suunnittelin, että mä olisin mennyt tonne Pisteriin täksyöksi tai sinne suuntaan, mutta sitten tässä oli tämmönen kuin Marjasaaret, niin näyttää sen verran kivalta paikalta, että mä käyn katsoa, jos laittaisi tähän teltan pystyyn. Se on kuitenkin melottu 16 kilometriä tänään, niin kyllä se alkaa riittää ja kerkeä sitten kalastelemaan. Kyllähän löytyi taas hieno leiripaikka Täksyllaksi. Ollaan tämmösen
voi sanoa niin kuin Kallioniemellä. Tässä on jyrkänteitä alas molemmille puolille ja sitten päädystä pääsee vaikka uimaan jos haluaa. Ja kanootti on tuossa kivasti Lahdenpohjukassa ja teltan laitoin just pystyyn ja laitan vähän tuonne ylös vähän keittiötäkin aloin mallailemaan. Niin aletaan tässä seuraavaksi varmaan laittaa sapuskaa kelloa sen verran jo, että alkaa ihan hiukoon. Niin pientä tuommoista pilviharsoa, vähän jopa tuommoista, ehkä jopa sadepilven näköistä tuolta toisessa suunnassa, mutta mun mielestä ei ole kyllä, tai ei olekaan luvattu sadetta, mutta saa nähdä miten käy, mutta niin, ainakin lämpötila vähän droppaa tässä, kun tulee pilviin, niin sen kyllä huomaa selvästi, että porottaa tosi kuumasti tuo aurinko silloin, se porottaa, mutta sitten saman tien kyllä laskee lämpötila, kun se lakkaa porottamasta. Sortsonakkeja, valmis riisiä. Kippistä vaan. Ehkä ne kaikkein uhkaavimmat pilvetkin tuosta väistyy. On hyvä. Kylläpä maistuu ruokaa. Mä ensin vähän mietin, että mä olisin venytellyt kroppaa tässä, mutta täytyy ehkä odottaa, että vähän ruoka laskeutuu. Tuli sen verran tanakasti syötyä. Tuntuu, että vähän mä oon melannut pelkästään itse asiassa nyt istualta ja kokeiluluontoisestikin. Aika useinhan mä melon polvilteen. Niin mä oon vähän niin kuin ärsyttänytkin se, että kun mä oon niin tottunut siihen polvimelontaan, että mä en niin kuin enää tuntuu, että mä en oo osannut enää niin kuin edes meloa istualta, että mä en saa siihen silleen poveriin. Sitten mä ajattelin, että mä nyt kokeilen tällä reissulla, kun on ollut niin tuuletontakin tossa, että ei ole tarvinnut siis polvimelontaa tehdä sen takia, että olisi niin jotenkin joutunut vetämään ihan kunnolla ja ottamaan aaltoja vastaan tai tollaista, niin mihin se polvimelonta-asento on hyvä, mutta nyt on melonnut pelkästään istualta ja tuntuu, että vähän sellainen selkä. No ehkä se johtuu tosta, että ei ole makualustaa mukana myöskin, mutta joo, venytellään sitten jossain vaiheessa. Nyt on ruokalevoaika. Kyllä mä tuossa meloissa myös mietin kauheasti sitäkin, tai mietin, että tuli vähän ikävä taas veetiin, kun oltiin siellä Joutenvedellä ja oli niin mahtava reissu ja sitten me jotenkin olisin halunnut, että veetikin olisi täällä, mutta kun veetilläkin on muutakin tekemistä. Se on nyt muun muassa kesätöissä tämän koko kesäkuun sen loppukouluun, niin se meni heti maanantaina mäkkäriin kesätöihin ja se on siellä kesäkuun kokonaan ja mä oon nyt sitten täällä yksin, mutta kyllä mä oon silleen niin vähän miettinyt ja päättänyt, että kun se kerran tykkää näistä reissuista niin paljon, niin tehdään näitä vaan niin paljon kuin tässä nyt niin kuin ikinä pystyy. Niin mutta meillähän on heinäkuussa sitten 1 viikko taas mennään Lappiin veetin kanssa. Todennäköisesti Posion suunnalla, niin että on meillä tulosreissuin, mutta sitten vaikka mä tykkään yksin niin retkellä, niin sitten mulla tulee aina silleen mieleen, että jossain vaiheessa reissu on aika vahvana, että oispa veeti täällä. Mutta terveisiä vaan Veeti sulle sinne. Katot tätä videoa kuitenkin. Veeti on aina kun mä julkaisen uuden videon, niin Veeti on varmaan ensimmäinen, joka aina sen katsoo. Se tykkää myös katsoa näitä videoita paljon. Niin. Ja katsoo paljon muutakin noita retkisisältöjä YouTubesta ja metallietsintä noita kanavia ja kalastusta. Eilen tuossa kamoin välppäsin tuossa teltassa illalla ja nauraskelin oikein, kun mulla oli tämmönen
toppatakki mukana ja sitten silleen, että mitä tällä tekee, mutta ei naurata enää. Täällä tuli aika viileä kuitenkin tossa. Heittelin virveliä pitkään aikaa tossa ja pelkkä tommonen paita päällä, niin sitten hainpa takin päälle. Nukuin 8 tänä aamuna, että aika hyvä työ, mutta oli kyllä vähän univelkaakin. Edellinen yö oli vähän huonoa siellä. Nukuin itse asiassa autossa tuolla Tervalassa jossain huoltoaseman pihalla nukuin ja jatkoin siitä aamumatkaa, niin ei varmaan montaa tuntia kyllä tullut nukuttua. Mut joo, meikäläinen hörppii tästä tölkin ja menen nukkumaan ja luen hetken kirjaa sitä ennen, mutta huomenna tulee hieno seikkailun täyteinen päivä ja mutta se on seuraavan jakson juttu ja sitten nähdään seuraavassa jaksossa ja ei muuta kuin hyvää kesää kaikille ja nähdään seuraavassa jaksossa. Moikka!